hyvä ääni kuuluu varmasti sinne etäyhteyksien päähänkin. Ja, ja tota, tervetuloa kaikille omastakin puolesta. Eli olen Anette Mäkelä ja tulen tuolta keha maksatusyksiköstä. Toimin siellä maksatuspäällikkönä. Ja meitä on tänään täällä paikalla keha muitakin. Eli meillä on tota meidän johtava maksatusasiantuntija Päivitselt täällä paikalla. Ja sitten on meidän maksatusasiantuntija Anne Raatikainen myös paikalla. Eli, eli tota vastataan sitten näihin kysymyksiin, mitä tulee mahdollisesti esityksen jälkeen. Ja tietenkin sitten tässä tauolla, niin ketkä olette täällä läsnä, niin voitte tulla kysymään ja tapaamaan, että ollaan tässä tavoitettavissa. Mulla on tarkoitus kertoa tänään tästä pakolaisten vastaanotosta maksettavista korvauksista ja niiden hakemisesta. Ja mun esitys painottuu oikeastaan tuohon laskennallisten korvausten maksatuksiin. Tässä on alkuun, mä laitoin tuohon meidän yhteystiedot eli mitä Marjakin tuossa näytti eli jos teillä tulee tässä nyt esityksen jälkeen tai muulloin tulee kysyttävää niin tuosta tavoittaa meidän hy, meidät hyvin eli tuosta asiointipostilaatikosta maahanmuuttokorvaukset.keha.äly-keskus.fi Siinä on myös sitten meidän verkkosivutkin ja, ja tota, sieltä saa lisää tietoa ö, näistä maksatuksista ja tämä kotouttamisen sivu on varmasti ja tuttu. No, korvauksia haetaan, tämä nyt on monelle varmasti jo tuttu, niin, niin niitä haetaan siis näillä määrämuotoisilla lomakkeilla, jotka löytyy tuolta meidän suomi.fi-palvelusta. Korvauksia tulee hakea viimeistään kahden vuoden kuluttua sen kalenterivuoden päättymisestä, jonka aikana tästä tapahtuneesta toiminnasta näitä korvauksia sitten haetaan. Ja tämä hakemuksen toimittaminen sitten, niin me suositellaan ja suositaan sitä, että niin kuin lähetettäisiin se hakemus sähköisessä muodossa mieluiten, eli tämän ELYn yleisen asiointilomakkeen liitteenä. Eli siihen asiointilomakkeeseen, se löytyy tuosta nettisivulta, siihen liitetään tämä täytetty ja allekirjoitettu maksatushakemus liitteineen ja skannataan se sitten siis tämän asiointilomakkeen liitteeksi, ja Koko lomake sitten liitteenä lähetetään siihen oman alueen. Sieltä valitaan se oman alueen elykeskuksen kirjaamo. Siihen lähetetään ja sitten saatte kuittauksen, kun se hakemus on lähtenyt. Ja jos haluatte lähettää paperisena, niin sekin onnistuu toki, mutta silloin toivotaan, että lähetettäisiin yksi hakemus liitteineen niin yhdessä kuoressa, että ei useaa hakemusta samassa kuoressa. No tuossa on muutama kalvo nyt ihan tällaisia perusedellytyksiä, yleisiä edellytyksiä näille korvausten hakemiselle. Mitä Marjakin tuossa viittasi esityksessään, niin se on tietenkin ihan kaiken lähtökohtaa, että siinä kunta on nyt sitten tehnyt tämän kotouttamisohjelman sekä sopimuksen sitten ely kanssa. Ja tämä korvausaika alkaa henkilön ensimmäisestä kotikuntaan rekisteröitymispäivästä väestötietojärjestelmän tai sen puuttuessa siitä ole luvan, oleskeluluvan myöntämispäivästä. No, korvaus maksetaan lähtökohtaisesti aina kunnalle, mutta nyt on tietenkin on useita näitä kuntayhtymiä Suomessa, niin kuntayhtymälle voidaan maksaa näitä sosiaali- ja terveydenhuollon kustannuksia, Edellyttäen tietenkin, että siitä on tämä erityiskustannussopimus tehty elykeskuksen kanssa, ihan niin kuin kunnallekin maksettavista näistä sosiaali- ja terveydenhuollon kustannuksista. Suomen kansalaisuuden saanut henkilö ei kuulu enää korvausten piiriin. Se on varmasti ihan selvä. No siinä on vielä laitettu ihan linkit laitoin tuohon, että mitä ohjetta ja lakeja nyt sitten noudatetaan. Eli toi on erittäin hyvä, jos jollekin ei ole vielä tuttu tuo ylin, eli, eli tämä soveltamisohje, joka löytyy myös täältä Finlexistä. Siellä on kerrottu nämä äskeiset asiat myös. No sitten nämä kustannukset, mitä korvataan, niin jakaantuu kahteen eri. Kategoriaan oikeastaan. Eli on nämä laskennalliset korvaukset ja sitten on toteutuneiden kustannusten mukaan maksettavat korvaukset. Ja mä käyn nyt tuossa tarkemmin tuossa läpi seuraavaksi. Eli laskennalliset korvaukset jakautuu nyt oikeastaan kolmeen eri kategoriaan. Eli puhutaan automaattisesti maksuun menevistä korvauksista, manuaalisesti maksettavista korvauksista, ja näistä kummastakaan ei tarvitse kunnan lähettää meille hakemusta. Mutta sitten on vielä osa laskennallisia korvauksia, jotka täytyy erikseen hakea hakemuksella. No, toteutuneiden kustannusten mukaan korvattavat kustannukset, niin niitä nyt sitten on toimeentulotuki, paluumuutto, tulkki, erityiskustannuskorvaus ja alkukartotus Käydään ne tuossa ja myöhemmin esityksessä läpi. Mutta käydään ensin nämä laskennalliset korvaukset, eli automaattisesti maksettavat korvaukset. Ja puhutaan, jos olette törmänneet ja ehkä kuullutkin, niin puhutaan lakoautoista lyhennettynä. Eli tarkoitetaan just näitä automaattisesti maksettavia korvauksia. Nämä automaattisesti maksettavat korvaukset maksetaan kuukausittain. Ja niin kuin äsken mainitsin, niin ilman mitään erillistä hakemusta. Ja ne automaattiset korvaukset, nämä laskennalliset, muodostuu tuolla umassa sellaisesta henkilöpiiristä, ja tämä henkilöpiiri muodostuu tiettyjen ehtojen perusteella, mitkä Susana sitten tuossa tauon jälkeen käy tarkemmin läpi, että mistä se henkilöpiiri oikein muodostuu. Siihen vaikuttaa tietenkin, että löytyy kuntatietoa, henkilötunnusta ja tällaisia. Ja näistä automaattisesti maksettavista korvauksista ei lähetetä mitään erillistä päätöstä kunnalle, vaan, vaan ne tulee niin kuin suoraan tilille, ja siellä tiliotteella näkyy tällainen viite, laskennallinen korvaus ja vaikka helmikuu. Ja, ja tota, tämän takia on tietenkin hyvä näistä asioista tiedottaa, että se kunnan taloushallinto on tietoinen, että tällaisia maksuja tulee joka kuukausi. Ja kenestä... Henkilöistä sitten tämä laskennallinen korvaus on maksettu, niin kunta pystyy sen tar tarkistamaan sieltä oma järjestelmästä ajamalla sen kyseisen kuun listan. Tässäkin Susanna varmaan näytät sen siinä sitten tauon jälkeen. No joo. Sitten nämä manuaalisesti maksettavat. Eli kaikki henkilöt ei nouse siihen kuukausittain automaattisesti maksettavien henkilöpiiriin, vaan osa putoaa sieltä. Siellä voi olla, että jos ei kuntatietoa esimerkiksi tule, tule siinä, siinä tota, automaattisessa, ai tehdään, muodostetaan se henkilöpiiri tai henkilötunnus puuttuu, niin kaikki tällaiset sitten kehakeskus käsittelee jälkikäteen manuaalisesti, ja nämä käsitellään siinä samassa kuukaudessa nykyään. Eli puhutaan näistä lakomanuista. Ähm. Näitä ei siis tarvitse kunnan hakea eri, erikseen, eli teille pitäisi joka kuukausi kunnalle tulla näissä laskennallisissa korvauksissa kaksi maksua, eli alkukuusta tulee aina nämä laskennalliset, laskennalliset automaattisesti maksuun menevät, ja sitten niiden jälkeen pitäisi tulla seuraava tämä lakomanuteli, eli mitä on manuaalisesti sitten käsitelty. Ja näistä tulee teille, näistä lakomanuista tulee ihan maksatuspäätös, missä näkee, että kuinka paljon maksetaan ja kuka sen on käsitellyt ja, ja näin poispäin. Ja sen liitteenä vielä tärkeää, eli tämä henkilölista tulee myös siinä päätöksen liitteenä. Eli näette, mistä on korvattu. No sitten on, on tuota, joitakin tapauksia, mitkä myös käsitellään manuaalisesti. On nämä kunnat, joilla on jo se sopimus tehty ely kanssa ja on kotouttamisohjelma, mutta tilinumero on saatu järjestelmään vähän myöhässä, niin, niin, ne maksetaan tietenkin myös. Niitä ei ole yleensä kyllä hirveästi ollutkaan. Muutamia. No sitten on kuitenkin vielä joukko henkilöitä ja jotka ei nouse näihin automaattisiin maksuihin eikä näy niissä manuaalisissa listoissa, jotka käsitellään. Ja tällaisia on esimerkiksi nyt sitten ihmiskaupan uhrit ja heidän perheenjäsenet sekä nyt sitten nämä perheen yhdistämistapaukset ennen vuotta 2016, joita ei juurikaan enää hirveästi ole, mutta ihmiskaupan uhrit. Eli nämä pitää nyt hakea erikseen sitten, kunnan pitää hakea erikseen ihan maksatushakemuksella, ja yksi asia myöskin on sellainen, mikä nyt on meillekin tullut kysymyksiä, jonkun verran on nämä turvakiellolliset. Nehän ei nouse myöskään siihen, siihen automaattiseen korvauksiin, eikä näy meillä manuaalisilla listoilla. Ja niistä kuitenkin näistä turvakiellollisista kertyy kunnalle sitten kustannuksia, niin, niin tota, on ne sitten tulkki tai mitä nyt kustannuksia voi, voi ollakaan. Niin yhtä lailla niistäkin on kunnalle kuuluneet korvaukset. Mutta kunnan olisi hyvä tai syytä sitten valmistautua siihen, että tarvittaessa pystyy esittämään sen, että se kyseinen henkilö on todellakin sen kunnan, kunnan niinku kirjoilla. Ja sitä varten, nyt kun järjestelmässähän tällaista turvakielollisten kuntatietoa ei näy, niin, niin kunnan suosittelen, että hakee tuolta väestötietojärjestelmästä sellaisen käyttäjäroolin, se kunnan taho, joka niinku viran puolesta näitä asioita käsittelee, eli on peruste sille käyttöoikeusroolille, niin hakee väestötietojärjestelmästä sellaisen käyttöoikeusroolin, jossa niinku turvakielolliset näkee. minun täytyy ihan katsoa, että millä nimellä se menee. Se on ihan turvakielto rooli, VTI-kyselyn turvakielto rooli käyttöön. Tämän voi hakea sieltä julkishallinto sivulta, niin silloin jos tällainen rooli on ja meiltä tulee kysymys, että, että onko tämä henkilö kunnan, kunnan niin kirjoille merkitty, niin te pystytte sieltä niin sen meille osoittamaan helposti. Hyvä. Se muuta näissä, niin mennään sitten laskennallisissa eteenpäin. Eli mitä korvataan sitten? Eli tässä nyt on useampaan otteeseen tullut jo ilmi se, että kaiken korvauksen peruste ja edellytys on se, että kunnalla on se sopimus ely kanssa ja sitten on se kotouttamisohjelma laadittu ja, ja kunta on ilmoittanut kehakeskukselle tilinumeron, että niin kuin aikaisemmassa kalvos mainitsin, niin, niin tällaisia, joille tilinumero ei tietenkään voida maksaa. Korvausaika on näistä kiintiöpakolaisista neljä vuotta ja turvapaikkamenettelyn kautta tulleista on sitten kolme vuotta tämä laskennallisten korvausaika. Ja sitten jos on Suomessa syntynyt lapsi, niin, heistä korvataan, jos vähintään toinen vanhemmista sitten kuuluu tähän korvausten piiriin. Ja se noudattaa silloin se lapsen korvausaika sitä vanhemman korvausaikaa, jonka korvausaika on pitempään voimassa. Kuitenkin täytyy huomioida se, että nämä kolme vuotta tai neljä vuotta ne ajat ei tietenkään ylity. No, Tuosta perheyhdistämisestä mainitsinkin, että, että tota, niistä myös voi hakea sitä korvausta. Ja tuossa alla on ne summat, eli alle seitsemänvuotiaasta se on tuon 570 euroa 42 senttiä ja seitsemän vuotta täyttäneistä 191 euroa 67 senttiä. Tässä on aika yksinkertaistettu esimerkki sit siitä, miten nämä laskennalliset korvaukset maksetaan, on se lakoauto tai lakomanu. Eli kun ne maksetaan aina niin kun täydestä kuukaudesta alkaen ja täysiltä kuukausilta. Eli se on aina se 570 tai 191 euroa ja sentit päälle. Ja tässä esimerkiksi nyt henkilö on tullut Suomeen toukokuussa seitsemäs päivä ja saa oleskeluluvan nyt sitten 20. päivä vaikka toukokuuta ja rekisteröidään kuntaa ja saa henkilötunnuksen. Eli kaikki nämä peruslähtökohdat on niin kuin siinä mielessä kunnossa, että silloin sellainen oleskeluluva tai se peruste, että siitä voidaan maksaa laskennallisia, on henkilötunnus, on kotikunta, niin se on tullut toukokuun puolella, niin se laskennallinen korvaus, se nousee silloin sen automaattisesti maksettavan piiriin. Tässä esimerkissä niin se ensimmäinen hetki, milloin se maksetaan, on se kesäkuun, kesäkuun alku. Eli siitä toukokuu ei lähde vielä, vaan kesäkuun alusta sit 36 kuukautta. Eli viimeinen korvauskuukaus on sen sen tota, toukokuun 2020, eli siinä tulee se kolme vuotta täyteen. Tämä on yksinkertaistettu esimerkki, niitä on toki, niin kuin voitte kaikki kuvitella, on, on sitten sellaisia erillisiä erikoistapauksia ja, ja muita, mihinkä, minkä suhteen kannattaa olla meihin sitten yhteydessä. Kaikki ei mene näin selkeästi välttämättä, niin kuin tässä esimerkissä nyt on esitetty. Mutta tämä avaa sen, sen että se laskennallisten korvausten Lakuauto tai laku, lakomanu, niin se ei lähde juoksemaan tuossa toukokuun 21. päivä, vaan se siitä kesäkuun ensimmäisestä päivästä. Silloin se nousee siihen laskennallisten ajoon. No kenelle korvataan? Niin sen korvauksen saava kunta on se, jossa se väestörekisterimerkintä on siinä VTI-kyselyhetkellä. Se on varmaan, eikö se Susanna vielä kuukauden ensimmäinen päivä, se ajopäivä? Joo, niin, niin totta, sillä hetkellä tuolla VTIssä väestötietojärjestelmässä oleva kunta, niin sille korvataan. Ja se on, niin kuin tuossa on aikaisemmin mainittu, niin on henkilöitä, jotka on edelleen silloin vastaanottokeskuksessa. Ja, ja tota, tämä automaattinen järjestelmä ei niin kuin huomioi sitä sinne väestötietojärjestelmään ei niin tule ymmärtääkseni jaottelua, että tämä on nyt vastaanottokeskus ja tämä on nyt se varsinainen kunta, vaan se katsoo vaan, mikä sinne on merkitty se kunta. Sä käyt Susanna varmaan tätä tekniikkaa läpi siinä omassa, joo. No, Tuossa niin esimerkissä äsken kävi ilmi, niin, niin jos henkilö muuttaa kesken kuukauden toiseen kuntaan, niin näissä lakoautoissa, lakomanuissa se lähtee just siitä täydestä kuukaudesta, eli mitä yksittäisiä päiviä ei, tuossa pitäisi lukea korvata, ei korjata, tuossa on kirjoitusvirhe, ei yksittäisiä päiviä korvata, vaan niin kuin äskeisessä esimerkissä, niin se menee aina siitä täydestä, seuraavasta täydestä kuukaudesta. Eli tuossa niin kuin todetaan viimeiseksi, niin se korvaus sitten tasottuu se viimeisen kuukauden osalta. Siinä oli nuo laskennalliset korvaukset, mitä mulla tuossa oli niistä kerrottavaa nyt. Ja käydään niin vielä tässä läpi nämä muutkin sitten. Eli hypätään niihin toteuman mukaan, kor toteuman mukaan korvattavia kustannuksia sitten. Eli toimeentulo tulkki erityiskustannuksia näitä. Toimeentulosta nyt lyhyesti oikeastaan se, että se korvataan enintään kolmen kolmen vuoden ajalta. Ja jokainen nyt tietenkin on tietoinen, että se on siirtynyt Kelalle tämä perustoimeentulotuki 2017 alusta, mutta kunta tietenkin voi edelleen myöntää sellaista täydentävää ja ehkäisevää toimeentulotukea ja ne haetaan sitten kehakeskukselta. Ja korvaukset haetaan sen todellisen lopullisen kustannuksen mukaan aina ja sitten mielellään henkilöluettelo sitten siltä hakuajalta, että nähdään, että keitä tämä haettu kustannus koskee. No, tulkkauksista sen verran, että tulkkauksissa niin, siinä korvataan sellaiset, mitkä on tämän lain mukaan järjestetty, niin henkilön sosiaali- tai terveyshuollon palveluihin tähän kotouttamissuunnitelman laatimiseen, alkuvaiheen kotouttamispalvelujen käyttöön, perehtymiseen kunnassa, koulun, päiväkodin, tai koulun tai päiväkodin ja kodin väliseen yhteistyöhön. Ja, se mikä tietenkin niin meitä kiinnostaa on, on se, että ne on yleensä kohtuullisia asianmukaisia, niin kuin ne on ollutkin nämä tulkkauskustannukset. Ja jotkut tulkit sitten velottaa noita matkakorvauksia, niin siinä on hyvä huomioida, että ne korvataan sen kunnan tai valtion matkustussäännön mukaisesti. Ja tuossa on myös hyvä muistaa toi, että Suomessa asuvalla vammaisella maahanmuuttajalla on oikeus Kelan järjestämään tulkkauspalveluun. Tuossa oli tullut meille yksi ennakkokysymyskin, oli tullut tähän tulkkauksiin liittyen, ja siinä tiedusteltiin, että korvataanko, jos tulkki on niinku verokortilla, niin se, että jos joku kunta haluaa maksaa tulkki, tulkille niin kuin palkkaa tai palkkiota verokorttiin perustuvaa siis korvausta, niin se on enemmänkin sen kunnan ja sen tulkin välinen niin kuin sopimusasia, että jos ne, ne asiat, mitkä niin kuin tulkataan, liittyy tähän näihin asioihin, ja, ja tota, se henkilö, ketä tulkataan, on tähän korvaukseen piiriin kuuluva, eli kotouttamislain siihen toiseen pykälään, tuossa mitä on mainittu, toinen pykälä ja toinen ja kolmas momentin mukainen henkilö, niin jos se on sellainen henkilö, niin ky kyllä me silloin se korvataan, että ei siinä, niin kuin, siinä että minkälainen on se sopimuskunnan ja tämän palvelutarjoajan välillä, niin ei nyt kauheasti siihen oteta kantaa sitten. Mutta toi on hyvä, että jos tulee tällaisia niin kuin, että asioita, mitä miettii, niin, niin olkaa ihmeessä meihin Yhteyttä. Että nämä eivät aina ole ihan oikosia, niin mielellään kyllä sitten vastataan ja, ja keskustellaan näistä. No sitten jonkun verran myös kääntämisestä on haettu korvauksia ja se on ihan ok, jos ne on niin kuin olleet välttämättömiä. Mihinkään tällaisiin yleisiin materiaalikäännöksiin ohjeisiin esitteisiin, niin ne ei niin kuin ajateltu, että ne kuuluisi tähän tulkkauskustannusten piiriin. Ja yleensä ottaen sitten tulkkauskustannuksilla ei ole sitten mitään, tällä korvaamisella ei ole määritelty määräaikaa. Rajoite on tietenkin se, mikä tuossa tuli laskennallisissakin, että Suomen kansalaisuuden saaneen kustannuksia ei korvata. No, kun haette tulkkikustannuksia, niin meille pitäisi esittää tai meille pitäisi saada tietoon se, että ketä on tulkattu, jotta me voidaan sitten todentaa, että se henkilö on todellakin tähän tulkkauksen kuul piiriin kuuluva, eli tähän kotouttamislain toisen pykälän piiriin kuuluva henkilö. Ja, ja <coughs> sitten mit, mitä on niin kun tapahtunut, että et tiedetään, että se on asianmukainen se tulkkauskustannus. No sitten yksi meidän suurimpia varmasti korvattavia kustannuksia on nämä erityiskustannuskorvaukset. Ja tässä nyt se lähtökohta on se, että siitä erityiskustannuksesta on tehty ely kanssa sopimus. Ja, ja tota, mitä siinä sopimuksessa on määritelty sitten, niin sen mukaan me korvataan ne kustannukset. Eli jos jotain on jäänyt sopimuksen ulkopuolelle, Selkeästi niin, niin sellaista ei voida korvata. Et se vaatii aina sen sopimuksen elykeskuksen kanssa. Eli elykeskuksen kanssa sovitaan erityiskustannuksista ja sitten tämä maksatus ja sen hakeminen kehakeskuksesta. No Tuossa on lueteltu nyt sitten ihan, että mitä erityyppisiä erityiskustannuksia nyt sitten on. Eli tota, nämä on kaikki siitä, löytyy siitä hakemuksesta, että hyvin, hyvin tavanmukaisia. Jonkun verran on tullut joskus kysymyksiä tuosta esimerkiksi tuosta asuntojen odotusajan vuokrasta, niin jos ne on kansainvälistyssuojelua suojelua saaville, niin välttämättömiä tällaisia vuokrakustannuksia, kun ei, ei vielä niin kuin tiedetä, koska henkilö tulee kuntaan, mutta ei voitu välttää. No sitten alkukartotuksesta. Alkukartotusta niin tekee joko TE, te toimistot ja kunnat, ja jos kunta on tehnyt alkukartotuksen, niin silloin siitä voi hakea kustannusten korvaamista, korvausta kehakeskuksesta. Eli tota, samalla hakemuksella kuin mitä tuossa voi hakea näitä toimeentulotukitulkki tai tai erityiskustannuksiin, niin myös samalla hakemuksella haetaan tätä alkukartotusta. Paluumuuttajien kustannuksille on oma hakemuksensa, se tuossa alussa piti sanoa. Korvausperuste on 700 euroa, ja se on kertaluonteinen, eli se maksetaan ainoastaan kerran siitä sen kyseisen henkilön osalta. No sitten on vielä lyhyesti oikeastaan ihmiskaupan uhrit ja, ja tota, tässä on hyvä huomioida ehkä nyt tämä prosessi, että tämähän aina vaatii nyt sitten sen joutsenon vastaanottokeskuksen lausunnon sieltä, että, että kyseessä on todella tällainen henkilö. Eli meillä se prosessi menee niin, että tuolta ely pyytää lausunnon joutsenosta ja muuten nämä korvataan ihan, ihan vastaavasti, mitä tuossa aikaisemmassa esityksessä tuli esiin. Lukuun ottamatta ne laskennalliset korvaukset, eli nämä ei nouse